Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle ja terveisiä täältä metsästä. Tämmöiset syksyiset näkymät on tänään. Kun kuvaan tätä, niin on torstai 6.11. Pyrin tekemään nyt mahdollisimman paljon videoita etukäteen niin, että riittää tuonne talveen asti sitten. Mutta ajattelin tänään, kun on töistä vapaata, niin ajattelin tulla käymään tuolla semmoisella yhdellä näistä aikaisemmista löytämistäni maastokaatiksista. Mutta ennen kuin mä oon päässyt sinne asti edes, niin mulla on matkalta yksi kanssillinen roskaa täynnä ja toinen tuossa hyvää vauhtia syntymässä tuolla metalleja. Eli nyt en tiedä, mulla ei tänään ole ihan hirveästi aikaa olla tuolla, mutta mä käyn nyt jotain sieltä hakemassa pois. Et jos vaikka ton toisen kassillisen täyteen ja ehkä kolmannen, niin tässä rajallisen ajan puitteissa, niin kerään sieltä joltain niistä aikaisemmin löytämistäni maastokaatiksista sen, mitä saan pois. Ja ei muuta kuin tästä mennään katsomaan, mikä on lyhyen päivän metsäplonkailun saalis. Ja tosi kiva, kun oot mukana Roskaprinsessan uudella videolla. Ota kanava tilaukseen, jos et sitä vielä ole tehnyt, niin tuet sitten samalla tätä meidän toimintaa ja teet sitä näkyväksi muillekin, koska YouTube on se pääkanava, mitä pyrin kasvattamaan. Mutta löytyy kyllä Roskaprinsessa hiukan eri muodoissa kirjoitettuna niin muistakin somekanavista, mutta YouTubeen haluan kaikkia kannustaa tulemaan ja ottamaan kanavan tilaukseen ja tykkäämään ja kommentoimaan ja jakamaan kanavaa, niin saadaan meidän työlle sitten näkyvyyttä. Eli kiitos kun olette kaikille teille, jotka olette tilannut jo kanavaa ja sinulle, joka vielä et ole sitä tehnyt, niin se onnistuu helposti tuosta videon alta tilaa painikkeesta. Ei maksa mitään ja on helppo tapa tukea meitä. Niin tuu mukaan tähän meidän porukkaan ja tukemaan meidän työtä. Ja tosiaan vielä kerran metsänäkymät on tällaiset. Tähän mennessä roskaa löytynyt matkalta tämän verran. Ja kohta jatkan matkaa sinne yhdelle näistä vanhoista maastokaatiksista, minkä tuolta löysin, niin ei muuta kuin let's go. Kuvaan sen verran tästä matkalta vielä tätä metsämaisemaa, kun en yhtään tiedä, kuinka pitkä tai lyhyt video tästä tällä kertaa tulee. Toivottavasti ei ala satamaan, mutta täällä ollaan metsän keskellä kuitenkin aika lähellä tuosta liikennettä, en tiedä kuuluuko liikenteen pauhu, mutta tätä halusin ruveta kuvaamaan. Kattokaa miten kauniisti sammaloitunut puu on tässä ihan noilta niin kuin oksiltaan tuolta. Kaikki oksat sammaloitunut tuolleen. Näkyykö sen tosi kauniisti? Hyvä, otan vielä vähän tuosta kauempaa, jos näkyisi paremmin. Eli tarkoitan. Kattokaa miten ihanasti on sammaloitunut toi puu. No mutta nyt mä jatkan matkaa tonne kohteeseen kuitenkin, niin katsotaan mikä siellä odottaa. No en mä taaskaan päässyt edes sinne kohteeseen asti, kun täältä taas löytyi tällainen. Onkohan tää nyt taas sit joku yksi maastokaatis, mutta mäpä kokeilen vetää vähän näitä, kun täällä on tämmöistä isoa paksua muovia, niin vetää näitä ylös, eli ihan tällaista jätesäkki muovia, niin katsotaan, että okei, tää oli niinku ihan pelkkä tämmönen jätesäkki. Näin, musta jätesäkki. Mut sit tuolla on tommoista niinku ei toi ole ehkä presso, mutta se on erilaista muovia. On tänne, kattokaas, tungettu tällaista kaikkea. Joo, no mutta mä en tänään nyt kumminkaan yksin saa kaikkea, eli mä otan tästä toisen jätesäkin. Sitten tännekin täytyisi tulla joskus jo ennässä. Puun oksa kopsauttelee sekä kameraa että mua. Ei tänne kattokaa täältä paljastuu tämmönen, eli täytyy tulla joskus yhdessä porukan kanssa. Kattokaa, näistä nyt jo syntyy jätesäkillinen, mutta sitten täältä kurkistaa. Katsotaan tänne, eli täältä, kattokaa miten kurkistaa täältä sammaleen alta. Jeps,
Kattokaa. Vitsi kun sais nyt kuvattua tonkin Oottakaa ihan pieni hetki. Mä otan tosta ihan tommosen still-kuvan. Joo, tosiaan täytyy tulla tähän kohteeseen joskus toiste. Mutta kattokaa mikä tää on. Ahaa, tää on jonkun vanha laukku. Okei, no mutta tänään ei tommosia isoja oteta täältä mukaan. Mutta sen sijaan mikä otetaan, niin tätä jäin tässä näyttämään äsken, että miten paksun sammal tämmöisen maakerroksen alla. Tää on ihan tämmönen näin paksu, toivottavasti näkyy siihen kameraan, eli näin paksun. Tää on tämmönen 5 senttiä paksu maakerros. Tämän alta vedetään pois tämmönen vanha muovikassi. Ottakaa hetki. Yritän saada sen. Ja sieltähän paljastui. Mitäs tässä lukee? Se on varmaan joku ystävällisen ja nopean tai mikähän tois palvelun joku ostopaikat. Kukkura. Hei, tää on kukkurakauppa. 70-luvulla taisi olla ja mihinkähän asti se on ollut, niin tossahan näkyy kukkurakauppa. Eli tää on todella vanha muovikassi. Ja kattokaa miten tää hajoaa mikromuovisilpuksi tämä kukkurakaupan kassi täällä maan alla. Joo, mä muistan, niillä oli semmosia, ostoksista sai semmosia tarralappusia tai semmosia, mitkä liimattiin semmoiseen vihkoon ja sit niillä sai jotain alennusta tai muuta. Sen muistan lapsuudesta, mutta nyt laitetaan tämä. Aha, otetaan sieltä vielä muovisilppuu pois. Noin. Ja pistetään roskikseen. Ja sitten pistetään tämä paikoilleen. Se saa jatkaa eloaan siinä. Noin. Ja sitten mä kuvaan vielä ton. No kukkurakaupan pusseja ei ole muuten tullutkaan, vaikka muuten on tullut kaikenlaisia muovikasseja vastaan, mutta kukkurakaupan kasseja ei ole tullut, että kerta se on ensimmäinenkin, että tämmönen nyt täältä löytyy, niin. Mutta täytyy tosiaan, kuvataan toi, ja sitten tää täytyy nyt yhtenä laittaa mieleen, koska tänään en sitä jää yksin duunaamaan tässä. Että semmonen löytö. Aika jännä, että silloin viimeksi on tullut kuljettua varmaan vähän eri kohdasta, koska nyt mä tulin polkua tämmöiseen kohtaan, missä oli semmoista, mitä mä en ole huomannutkaan aikaisemmin. Eli ensin mä huomasin täältä, ottakaa hetki, ensin mä huomasin täältä tämän, eli täällä on jonkun kenkä, vanha kenkä. Sitten mä huomasin ton. Sitten mä aloin katsoa ympärille, sitten mä huomasin täällä tän. Eli täällä on joku, onko toi takki tai mikähän toi on, vanha takki. Sitten mä katsoin vielä lisää ympärilleni ja täältä huomasin tällaisen tosi ison, joku vanha viinapullon, siis tosi iso pullo. Eli näitä en silloin edelliskerralla huomannut, että mä oon varmaan mennyt vähän tuolta sivumasta ja nämä on jäänyt tänne näkemättä, mutta täällä on kyllä niin hirveästi täällä alueella tätä roskaa ja roinaa, että en tiedä, mulla on nyt jo 2 tällaista pussillista tuossa täynnä, että mä taidan tehdä niin, että mä etenen nyt niin pitkälle kuin mitä. Mä kerään vielä 3. kassin tästä näitä niinku irtojuttuja, mitä tässä tulee vastaan, mutta en mä kyllä niille maastokaatiksille ehdi tänään mitenkään. Koska täällä ei ole molokkia lähellä, kun mun pitää saada tuonne pienempiin roskiksiin viettyä näitä. Ja mulla on nyt jo 2. Mä teen niin, että mä kerään tänään nyt 1 kassillisen näistä, mitä tässä on näitä vanhoja, mitä täällä on. Tää on niin kuin takin näköinen toi ehkä on, mutta tosi vanhaa roskaa. Ja sitten tuollakin, kattokaa miten tässä ympäröi tuommoinen vanha pressu. Onko tuossa joku kanto, puun kanto tai miten, mutta joo, täällä on paljon ja nyt ei tänäänkään tullut maailma
valmiiksi. Ei tänäänkään. Mutta joo, mä teen niin, että mä kerään vielä 3. kassin näitä ja sitten mä menen tuonne roskikselle, koska sinne ei edes mahdu hirveän paljon, että mun täytyy vaan sen verran kerätä, kuin mitä mä saan sinne mahtumaan. Eli ne maastokaatiksit jää odottamaan nyt toista kertaa. Nyt onkin jännä, koska nyt on luvattu, tosiaan tänään on 6.11. kun kuvaan tätä, ja nyt on luvattu, että kun pian tulee lunta ja tulee kylmää ehkä jo ensi viikoksi, niin eihän se tietysti jää maahan, mutta se kuitenkin saattaa vaikuttaa näihin talkoohommiin, että miten roskat jäätyy maahan kiinni, niin katsotaan, että montako viikkoa meillä on tässä enää talkoaikaa. Sen takia mä yritän näitä nyt kuvata varastoon, että riittäisi niin kuin ainakin tuonne vuoden loppuun asti, ja sitten katsotaan talvella, että mitä sitten kuvataan, mutta täällä on kyllä niin hirveästi tätä, että joo. Niin mä teen. Mä nyt unohdan ne maastokaatikset sittenkin tältä päivältä ja keräilen siis ihan vaan tätä irtojuttuja. Näitäkin on niin isoja, mutta mä keräilen semmosia pienempiä, mitä mä saan otettua nyt mukaan. Ja sitten noita isompia joskus joku toinen kerta. Jos vaikka kaupunki saisi tänne alueelle sitten tommosen molokin, niin sinne voisi sitten ihan laittaa niin kuin jätesäkissä isompaa tommosta, mutta sitä odotellessa. Mutta kerätään nämä nyt ensin tästä pois. No en mä taaskaan päässyt kuin ehkä 10 metriä eteenpäin tuolta, niin huomasin, että täällä on jotain tuolla ja sitten taas on kenkä. Miten näitä kenkiä on täällä maastossa näin hirveästi, kattokaa. Siinä ihan ja tosi vanha sammaloitunut. Otin siitä jo kuvankin. Eli missä nämä kaikki ihmiset on, joiden vaatteita ja kenkiä löytyy täältä maastosta. Otetaan siitä vielä toisenlainen kuva, mutta katsotaan mitä nämä on täällä. Eli mitä? Ottakas vähän. Ahaa, onks tämähän koko... Ahaa, kattokaa mitä täältä nousee. Eli tämähän onkin kokonaan tämmönen maastokaatis. Hei, kattokaa. Näkyyköhän siihen täältä? Tää on ihan kokonaan tämmönen. Okei, eli taas löytyy yksi. Eli täältähän nousee niinku vaikka ja mitä. Eli tää onkin ilmeisesti joo, kattokaa. Eli tää, mistä mä ajattelin, että tää on joku sammaloitunut kivi, niin tää onkin kokonaan... Ei vitsi, täällä on paljon näitä. Tää onkin nyt sit kokonaan tämmöstä ihan vaan niinku tekstiiliä, kattokaa. Kattokaa mitä täältä lähtee nousemaan. Täältä tulee tekstiiliä. Täällä on vaatteita. Täällä on vanhoja oluttölkkejä. Tossa näkyy laseja. Tää on tosi vaarallisia. Nää lasipullon kaulat, nuo tommoset rikkinäiset lasit, että sinne ei passaa työntää täytyy katsoa niin kuin mihin laittaa käden. Mutta tää olikin siis myöskin tämmönen vanha maastokaatis, jota en myöskään tänään pystynyt yksin ruveta tässä ei riitä kädet eikä pussit eikä mitkään, mutta katsotaan. Tavaratalo Aleksi 13. Tämmönen. Joo. No nythän sen näkeekin tosiaan, että tuollahan näkyy muovia. Eli tää onkin yksi taas tämmönen maastokaatis tässä. Voi vitsi sentään. Mikä hyvän ruoan ostopaikka. Okei. Aleksi 13 tavarat. Aika vanha pussi varma. Eli jää tulevaisuuteen. Tämäkin tästä. Mutta tämmöiset mä nyt sit kuitenkin kaivuan. Tämmösen, tommosen ja ton ja sit se saa jäädä odottamaan toista aikaa. Voi vitsi. Tietysti mun oli pakko, mä en malttanut mieltäni, tuollahan voi olla vaikka mitä aarteita, mutta siis aarteita, roskankeräjän aarteita, mutta en niitä ryhdy sen enempää kaivamaan, mutta ihan pakko oli pari ottaa. Ja tosiaan tää oli, tämmönen takki tuli sieltä. No sitten tuli parempi kuntoinen kukkurakaupan. Tää ystävällisen ja nopean palvelun ostopaikat. Eli tosi hyvä kuntoinen kukkurakaupan pussi.
Eli todellakin on sieltä 60-70-luvulta. Sitten löytyi tämmönen polttoneste spraykeittimien Marinol, vahvasti denaturoitu, nauttiminen vaarallista, 1 litra Oy Alko AB Nurmijärvi. Ja onkohan täällä sitten jotakin metsien miehiä aikoinaan asustellut. Tuolta voi tulla pressuja, sieltä voi tulla vaikka mitä mielenkiintoista nyt roskankerääjän aarteita, mutta en enempää tänään, koska en ehdi, mutta ihan pakko oli pari tosta tosiaan, mitkä pilkisti ja tämmöiset sieltä sitten tuli. Ja sitten tuossa oli joku on grillimakkarapakkaus, joo. Niin tällaiset oli pakko vetää esiin. Mä vielä sen verran sanon tästä kukkurakaupan pussista, että kun tosiaan tää oli toiselta puolelta tällainen. Niin sitten kun tämän käänsi toisinpäin, niin täällä olikin tämmöinen orava. Ja siellä lukee, että muista kukkuramerkit, ainutlaatuinen lisäetu. Eli nämä oli just nämä kukkuramerkit, niitä pieniä liimattavia lappusia, mitkä kostutettiin ja liimattiin semmoiseen vihkoon. Nämä oli just niitä kukkuramerkkejä. Näitä mä tarkoitin siellä, kun aikaisemmin sanoin, että niitä kerättiin semmoisen vihkoon ja sitten niillä sai jotain etuja. En mä muista, sainko ikinä, tai saiko meidän perheen talous täyteen semmoista vihkoa, mutta kumminkin niitä merkkejä sai sen ostosumman mukaan. Ne tuli just tommosessa lätkässä, tai tommosessa, mikä tuolla oravalla on kädessä. Niin otanpa talteen tämän, koska kukkurakaupan kasseja ei ole löytynyt mistään aikaisemmista maastokaatiksista tähän mennessä. Ja nyt niitä on löytynyt täältä jo 2 raadot, niin otetaan tää talteen. Ja nyt mä jatkan matkaa roskikselle ja pistän seuraavilta roskilta silmät kiinni. No niin, tämän päivän metsävlogging on ohi. Ja mä todella toivon, että tähän kameralle on tullut jotain. Nimittäin Tumpelolla on taas mennyt kamerasta joku ihme asetus päälle, mistä en tiedä miksi ja miten sen saa pois ja palautettua entiselleen, mutta tutkitaan ja katsotaan, mitä on kameraan tarttunut. Nyt on tässä tämän päivän, mitä mä sanoisin, tunnissa kerätty saalis. Ja tämähän nyt johtui siitä, että taas löytyy yksi maastokaatis, josta en ennen ollut tiennyt. Eli taaskaan en ehtinyt niille, mitkä viimeksi löysin, koska mä juutuin jo matkan varrelle ja en sieltä saanut, kun vaan yksi ihminen, 2 kädet on kantamassa, niin en saanut muuta. Mutta todella sieltä löytyi, toivottavasti nämä nyt näkyy siihen, sieltä löytyy vanhaa päihteisiin liittyvää, eli kaljapulloa, kaljatölkkiä, viinapulloa, tämmöistä spraykeittimen polttonestettä Marinol, vahvasti denaturoitu, nauttiminen vaarallista, 1 litra Oy Alko AB. Tuolla on varmaan kyllä joskus silloin, mistä nämä on, nämä Aleksi 13 hyvä ruoan ostopaikka, ja sitten kukkurakaupat oli 70-luvulla, niin on voinut tietysti olla metsien asukkeja, koska tuolta on löytynyt takkeja ja ties mitä, ja sitten just noita vanhoja kenkiä ja muuta, että siellä on varmaan sitten asuttu tuolla metsässä, mutta roskat on siellä edelleenkin jäljellä ja niin hyvin sammaloituneena päältä, että tosiaan näyttää niin kuin kiviltä. Ja sitten kun rupesin katsomaan, ei vitsi, kun onkin täynnä roskaa sieltä alta. Mutta katsotaan, jos talkookaverit innostuisi joskus tulemaan mukaan tälle alueelle, niin tultaisiin yhdessä raivaamaan noita ja sitten pitää miettiä se roskisasia erikseen. Mutta tässä olisi nyt niin kuin noin tunnissa yhden ihmisen saalis. Ja ei se nyt huono kyllä ole, että tämmöiset saadaan pois tuolta metsästä, minne ne ei kuulu. Ja valtavasti siellä vielä on ja siellä riittää meille, kuulkaa, sisällöntuotantoa vaikka loppuelämäksi. Näin se vaan menee. Mutta tässä tämmöinen pikainen katsaus vielä näihin. Eli ei nyt mitään erityisen mielenkiintoista, mutta onhan noi muovikassit on oikeastaan tältä päivältä kaikkein mielenkiintoisinta, että miten vanhoja ne on ja miten hyvänä ne on siellä maan alla säilynyt. Niin nyt mä alan laittamaan näitä tonne roskikseen tai itse asiassa roskiksiin, saada mahtumaan näitä. Ja sinulle sanon, että kiitos kun olit taas mukana tälläkin videolla. Ota Roskaprinsessan YouTube-kanava tilaukseen, jos et vielä sitä ole tehnyt, ja tilaa muutkin kanavat ja kommentoi ja jaa, niin tehdään tätä tärkeää luonto- ja ympäristöasiaa tutuksi sitten muillekin. Niin vielä tämmöisiin metsäisiin kuviin ja tunnelmiin ja tietysti näihin kuviin ja tunnelmiin, niin Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!